Terve! Juu, tällä kertaa olisi ajohommia, että tuossa tuli vähän pakkasia, niin pääsi vähän hakkailemaan. Tämmönen reilun 300 motin harvennus oli, niin tämän kävin itse hakkailemassa ja nyt olisi tarkoitus ajella pinnon nämä puut tässä, tai tämä on viimeinen kuvio mikä on ajamatta ennen, tässä on pari päivää ajanut. Niin lähdetään ajelemaan. Tuossa 1,5 kuukautta oli lommautettuna, kun ei ole ollut leimikoita mitä hakkailla. Ja nyt kun tuli vähän pakkasta, niin pääsin näille vähän niinku alkutalven leimikolle. Ensi viikolla alkaa taas plussakeli, niin loppuu tästä mä lystyily niin vaan saapi tämän leimikon justiinsa hyvästi vielä ennen vesikeliä. Ja huomennahan tuo alkaa jo vesissä. Semmosta. Tää on aika hiljasta tällä mehtäpuolella tällä hetkellä. Tää on tuo maailmantilanne vissiin semmonen, että ei oikein tuo puukauppa käy. Kestää jatkoperä sisälle, kun sitä nyt ei tarvii turhaa horottaa tuolla pitkällä, jos ei tarvii. Itse on tullut niinku yksi talvi tehty näitä ajohommia, että muutenpä sitä on tullut motolla altuu, että ei ole nyt ihan älytön kokemus näistä ajohommista, mutta aina välillä kun käypi ajamassa, niin jonkunnäköinen kokemus tästä hommasta ja sitten se on just se parasta, kun sopii ajaa omia jälkiä, niin näkyy sitten onko jotain parannettavaa aina. Että se on näkyy aika huono sivuuttaispito tässä koneessa, niin ei kovin sivukalttoa tarvitse olla, niin meidän on vaan aina karata uralta tämä laitos. Varsinkin kierneksissä, niin saan nähdä mitenkin tästä urasta selvittää, kun on aika sivukaltto. Vaan kohtapähän se nähdään. Hän on laittaa valot vielä, kun sen verran on synkkeetille kuusikossa. Niin on tosissaan tuon puumarkkinat kyllä ihan sekaisin, että eikä muutenkaan tuo maailmantalous kovin häviltä vaikuta. Tuo Trumpi kun joka toinen viikko on Putinin kaveria ja joka toinen ei, niin ja noita pakotteita tekee, niin vaikuttaa aika rajusti sitten täällä Suomen maassa. Ja tän se Suomi pääsi siihen, että pääsi se Euroopan tarkkailuluokalle ton taloushomma puolelle. Pääsi tai joutui toisaalta hyvä, kun jos on 15 vuotta nyt ei ole ollut minkäänlaista talouskasvua Suomessa, niin ihan on nyt hyvä, että joku ulkopuolinen siihen vähän kahtoo perään, että mitä teillä tehdään päätöksiä.
turhan yksipuolinen on ollut tämä politiikka teillä, että ei ole yrityksiä kunnolla tuettu ja sen puolet. Työntekijäasemahan Suomessa on kyllä äärimmäisen hyvä, että vähän turhankin hyvä. Nyttenkin kun on perhana, kun se just mennyt pankot puhui. Niin ei tällä niinku työntekijäpuolella ole mitään hätää, jos on lomautuksia, kun itsekin tuohon YTK:hon kuulun, niin sieltähän sitä tullaan 70% palkasta, kun Manulle illallinen kotiin, että niin puhuttaa, että työntekijäasema on heikennetty, mutta minusta tämä työntekijäasema on kyllä tosissaan vähän turhankin hyvä, että täällä pienissä yrityksissä kun touhuvaa ja kahtoo tätä hommaa ja itsekin on yrittäjähenkinen, niin ei niinku yrittäjän kannalta ole kyllä missään nimessä helppoa ja just tämä vuosi etenkin, että tosi paljon on ollut näitä seisokkia nyt ja sitten nyt tuli vielä tuo uusi vitsaus, tuo pakotteet tuohon polttoainehomma, että Tepoili on laittanut asemansa kiinni, niin. Tai ei Neste toimita Tepoilille polttoainetta, niin täällä tämä Itä-Suomi on muutenkin nyt ottanut tästä sotahommasta itsensä aika rajusti, niin tämä ei helpota kyllä yhtään, että Itä-Suomessa varsinkin on paljon Tepoilin huoltoasemia ja täällä lähipäin, niin ei ole oikein muita tälle niinku mehtäpuolellekaan polttoaineasemia kuin nuo Tepoili-asemat, että eilenkin lähdin töistä ja piti Enon kautta ajella, että muuten olisin Ilomantsin tietä ajellut vaan, että Uurosta käyn polttoainetta, vaan vähän sitä Uurossa ollut edes näkyy siinä Nesteellä, niin moottoripolttoöljy on pelkästään dieseliä. Mä saipahan tuon auton tankattua siitä ja sitten Senkkerin pihasta Joensuusta polttoainetta sain, niin siinä äkkiä mennään hirveästi aikaa, kun lähtee kiertelemään ympäri kyliä ja ehtimään ainetta ajana. Joo. Että ei ole kyllä yrittäjille todellakaan helppo vuosi, että on selvitettäviä asioita ja näitä muuttujia nyt ihan turhan niin paljon ja koneet on seisona monella hirveästi, että ei ole liikevaihtoisena oikein minkään näköistä. Niin. Se on nuo Venäjä-pakotteet sun muut, niin vähän kaksipiippunen juttu, että kun eihän ne ole tyhmiä tuolla Venäjän puolella ollenkaan, että sitähän oli joku MOT-juttu jokunen vuosi sitten, että suuri osa noista pakotteista, niin se Venäjä on onnistunut ne kiertämään. Ja sitten, että kuka ne maksaa sen lystin sitten, että jos se sama polttoaine kierrätetään kauempaa, käytetään kolmansissa maissa välissä ja tuodaan sitten tänne sitten eri reittiin, niin myöhän se lysti maksettaa, että ei se niinku ihan yksiselitteistä ole, mutta kun tämä koko sotahommahan on enemmän tämmönen Yhdysvallat Venäjä sota, että se Amerikan pojat vaan haluavat, että sieltä ostetaan mahdollisimman paljon ja niin poispäin. Sehän on tosi hyvä juttu niille, mutta sitten täällä Suomessa ja varsinkin Itä-Suomessa niin on aika rajusti nuo pakotteet vaikuttaneet ja esimerkiksi tuo rajan sulkeminen, niin jos on tuolla Imatra-Lappeenranta-akselilla kun käypi kahtelemassa vaikka noita kylpylöitä ja sitä ympäristöä, niin sillä on älyttömästi noita lomamökkiä tyhjillä ja
Ja niin poispäin. Ja justiinsa kaikkien kaupan käynti, että se on hirveästi pienentynyt tuo Itä-Suomessa kaupankäynti. Ja kuten niin sieltä on aika paljon tuolta rajan takkoista rahaa tullut. Että yksi hyvä puolihan saa, että kun ei ole puuta tullut, niin on sitten Suomesta ruvettu hakkoamaan enemmän, mutta se on taas syönä tätä mähtöteollisuuden kannattavuutta ja se nyt tietysti johtaa osin tähän, että nyt koneet seissoo, tehtäitä seissoo, kun viime vuonnahan sitä, tai siinä on mehtäyhtiöt tähän tappioon enempi vähempi, niin karkas tuo puuhinta sen verran. Eikä ollut maailman markkinoilla niin kova hinta sellusta ja sahatavarasta. Niin. Ne vaikuttaa heti. Ai jaa, se olikin kuitunipput. Otetaanpa vielä erikseen. Ei tarvitse kuormatilassa lonnin niitä niin paljon. Ja näkyykö tässä kameralla mitenkään vaan? Jos minä jotain ajokoneen hommasta oppinut, niin tämä helpottaa hirveästi, kun jos on useampaa lajia ajia samassa kuormassa, niin jättää sen vähemmistölajin tollen metri irti tuosta sermistä, niin se erottaa hirmu hyvästi. Sitten on purkkaissa hirmu hyvin näköisen siitä, ja sitten jos ottaa nipun, missä on eri lajia, niin kun maahan laskoo, niin sehän on helppo erotella siitä. Siitä kun ottaa vaan eri kohdasta kiinni. Niin. Semmosta. Ja just tuo asiasta tuo polttoainehomma, niin sekin niinku pakko yrittää pystyä taksoihin viemään jollain aikavälillä se, kun ajellaan täällä nyt ristin rastin ton polttoaineen perässä, niin pitäis sen alakko sitten taksassa näkyy, että ei se ihan. Ja sitten taas eri polttoaineyhtiöllä tosissaan, kun se kauempaa on se polttoaine, niin on kalliimpaa vielä se aine, mitä on ollut depoililla. Niin pikkusen hankala homma sen suhteen. Vaan onneksi nyt on sen polleen tämmönen hiljainen aika, että on aikoo noita kaikkia polttoainehommia yrittäjien selvitellä, että tässä kun olisi ollut täys kiire aika piellä, niin sitä olisi ihmeessä ollut, kun olisi kesken kaiken polttoaine loppunut. Semmosta. Siinä tullut koivukin pikkusen, niin sitten on neljännen lajin voi laittaa taas tuohon toiselle puolelle keskelle pankkoa vasten, että se keskellä pitää sermiä vasten tuon kuusikujuja. Tämä ura on tämmönen, että tämä aika lailla yhdellä kuormalla pitäisi tulla tyhjäksi, niin aivan suotta lähtee noita ykköslajia jäteltä sitten erikseen hakemaan. Niinhän se tahtoo tässä ajohommassa olla, että miten paremmin tämä sopi suunniteltua tämä ajo, niin sen tehokkaampihan se on. Että vaikka olisi kuin nopea nosturia käyttämään sun muuta, niin tuolla suunnittelullahan se tässäkin tehdään aika pitkälti se tulos sitten. Näissäkin ajokonekuskeissa on hirveästi eroja, että minä en kyllä todellakaan ole mikään kaiken tehokkaan kuski. Minä tietyn tätä hommaa paljon tehnenkään.
jos noita tassailisi. Semmosta. Tosissaan 15 on tämä ajokone IPC:llä luonnollisesti ja sieltä tuli maat mukaan. Ja sitten tuo kuormatila nyt kääntelin kappeammalla, että tää 15 on kyllä yllättävän näppärä koneetteella harvennuksella pyöritellä, että ja tuolla jatkoperällä kun tuota koivuihin äsken tuosta ajelin, niin mahtuu sitten kuitenkin niistä tavaraa kyyttiin mukavasti, mutta ei ole sen leveämpi kuin muutkaan. Ja nosturi on hirmu tarkka ja mukava, että tästä ei kyllä minusta voima lopu kesken. Pitäisiköhän sitä vähän tasata siihen. Se tullaan vähän vielä sivukaltompi kohta ennen kuin pääsee tästä tasaisemmille vesille, mutta katsotaan miten tässä käy. Nämä ajokoneetkin on kyllä aivan huippuunsa kehittyneitä vehkeitä, että tämäkin niin kopioi vaan vakikuskilta tuon käyttöjä. En ollut siis tällä koneella ikinä ajanut ja nyt tässä 3. päivää ajelen tällä, niin ei ole tarvinnut nosturikkaan tai mitään se, että mihinkään suuntaan. Yleensäkin nämä Jontikalta kun tehtäältä tullaan nämä koneet, niin onkohan se kourankientäjien nopeutta, kun saavat mitä tarvii ja muutella. Muuta käytännössä siis on aivan huippusessa ja vetty tehtäältä tämä nosturi. Ei kyllä tämän parempaa voi ollakaan. Se on hyvä, kun kaikki koneet on niinku samanlaisia käyttöä, että sitä pystyy aina pomppoamaan koneelta toiselle ja sitä on sitten heti yhtä tuottavaa kuski. Että ei vaikuta se koneen tuttuus siinä sen puolesta yhteen. Siinä on kyllä onnistuttu erittäin hyvin Jontikalla ja eiköhän tuolle Alamullehenmerkillä olla tuo nosturiohjaus hyvä, mutta Jontikallahan se on aina ollut edelläkävijässä nosturiohjauksessa. Ponssista on aina kuullut paljon, että niissä tahtoo kesken vuoron muuttuu vähän se nosturin nopeus. Näissä kyllä pysyy ihan samana tämä. Tuossa välissä oli plussakelli ja viime viikolla hakkasin nämä loppuviikosta. Tässä on nyt semmonen 5 päivää väliin, niin ovat kerinnyt tonne maahan tarttu kiinni, kun ovat sulana tuosta altapäin ja maahan kiinni ja tuli pakkaset, niin ne jääty sammalle noihin puihin kiinni. Oho, se jäi yksi tuohon sermin. Hänkkään sermiin, niin ei toin tässä näin kiinni näitä veijellä, vaan tässä tuli amatöörivirhe.
sorvi, jos laittaisi sinne reunen päin. Sinne ja... Alkaa pikkuhiljaa olla kuorma täysin. Tähänpä se ura alkaa loppu sopivasti. No, tämä on tosissaan kyllä mukava näitä omia jälkiä ajella. Aika vähän tarvii sermiä hipostella rauhaksi hakkailun ja ajatuksen kanssa. Kohtuu siistit niput. Niin poispäin. Tää ois siinä ja... Sitten jos vielä tuosta ottais nämä ainakin niin. Ottaa nyt mitä sopii. Ei sitä toi nyt tuohonkaan kukkuroa ruveta hirveesti kyhemmään. Sitten mennään vaan turhaa aikaa sitä näplätessä kun tippuu kuormasta. Lakkaa olla sermin kuorma, niin se sopi riittää. Nostellaan vielä näitä. Jos koivua ei ottais enempää, vaan ottais tätä kuusta vielä ja lemppuis nuo koivut tuohon seuraava ura eteen, niin ei tarvii ennen tässä nurkassa käydä pyörimässä. Huomenna olisi tuo tehtävä yrittäjille ja kuskille avoimet ovet. Ja pikkujoulut sen jäljestä, niin lähtee siellä käymään. Sittenpä se varmaan taas lommautus alkaa, jos ei leimikoita keksitä mitään hakkailla. Ja ei pakkasta tule. Lähtäänpäs tämä ottamaan seuraava kuorma tuohon ja lähtään tuo sorvitusta. Kyytiin. Tähän se on jo sitten sermi yli tulossa tuo. Näppätäänpäs tuo nippu vielä, niin sittenpä se alkaisi olla. Sopi koura alle nämä vielä tähän pysyy.
Tässä ton koivun nippu voisi tuolta ottaa tuohon ojaan, kun tuossa on kohtuu märäoloinen oja, niin lapaattaa nuo koivut tuohon ojaan. Ne on sinne ihan omiaan. Sopii nämä painavat kuormat ajettua yli, niin ei tarvitse siihen upotella. Jokohan se yltäisi siitä se nakko. Sinnehän se meni. Jos toiselta puolelle ottaa vielä yhden koivunipun kanssa. Tämän kuvion jätin viimeiseksi just kun tämä tahtoo märkä olla tossa yksi reunimmainen ura on ihan puhtaasti tuommoista murakkoon. Tähän nämä tuonne. Pitäisiköhän siitä tuolta ei varmaan yllä ottaa noita koivuja lisäksi. Justiinsa yllä. Tähän nähis siihen kaveriksi. No voin tyhjillä heikkoneelle ja laittaa valmiiksi. Saipa no nyttenkin vilesi. Sitten kokeillaan selviytyä märästä paikasta yli. Tähän kokkojalle saa kuitenkin vähän havuja laitettu. Avittaa aika paljon. Vaan tämä oli kesällä tämä hikkuvia merkattu, vaan ei tätä olisi kyllä kesällä ollut mitään asiaa hakata. Että sen verran märkä on tuo toinen reuna, että taas on pikkusen mennyt ostovaiheessa persselleen tuo korjuukelepossusluokka. Itse asiassa tätä leimikkoa käytti jo kesällä kerran kokeilemassa hakata, vaan ei ollut ennakkoraivuuta tehty ja sitten maanomistaja ilmoitti kun soitin, kun oli kone työmaalla jo, että ei työmaalle tulevaa kärripolokkuus on kesällä ajo sitä pitkin, että se pitää talvella ajella. Niin sepä oli sitten turha reissu se ekalla kerralla. Nytpä se hakattaa, taas otti hakattu uudemman kerran, vaan ihan turha siirto tuli silloin kesällä. Sen homman tautta. Ja tossa oli vanhat kyntöaurat tuossa vähän uran vieressä, noihin kun olisi ajanut, niin olisi ollut renkkat ensin. Ja yksi juttu oli kanssa, kun soitin sille maanomistajalle silloin kesällä, niin kyselin, että onko teillä mitään vanhoja kaivoja sun muita, niin kun on tuossa tommonen vanha asuinpaikka, missä on tullut jo sisään ajat sitten, niin se maanomistaja, että onhan sillä kaivo siellä rajan varressa, niin sitä ehtimään. Niin löytyi tommonen hirsirunkoinen kaivo tuossa. Just olisi ollut niinku kokkojauran kohdilla suurin piirtein, että jos olisi paljon lunta ollut ja talvella olisi tullut sitä kokeilemaan, niin olisi hyvällä tuurilla sattuna just kokkojauraa siihen kaivon kohtaan. Niin. Onneksi se on hyvä aina kun soittaa tuon hakkuualoitusilmoituksen, niin kysyy, että onko mitään kaivoja tai lähteitä tai mitään tuommoisia, jos ne jääpi ostomieheltä kysymätään, niin hyvin äkkiä sattuu vahinko. Niin silloin sain nauhoiteltua ton kaivon sitten tuosta aikansa sai kyllä ehtiä silloin kesällä, että missä teillä se kaivo on.
sen verran huvittava juttu oli, että se oli tuossa rajan varressa tosissaan ja ostomies oli 2 metrin päähän puuhun laittanut nauhan, mutta se ei ollut huomannut sitä kaivoa, vaan aika vesakkohan tuossa kasvaa tuossa kaivon ympärillä, että sitten teitä aina kaikkea huomioon. Huvittava oli, että hyvä, että ei ollut kaivon kävelyssä ostomies, kun oli käynyt nauhoittelemassa. Sellaista tuossa tullaan enää eessä se kaivo, niin minä otan siihen kaivolle asti tätä videon pätkiä ja sitten katsotaan laanilla vielä vähän lisää, kun järjestetään purkuhomma. Heitetään tuohon kohdalle, niin näkyy se kaivo paremmin. Siinä on se kaivo tuossa puun juurella, että minä otin tuosta sen puun vierestä pois, mihin se ostomies oli sen nauhan laittanut. Aika monen reikä on tuossa, vähän huonosti nytkin näkyy, mutta ihan se on vettä täynnä, että tuommoisen kun tipahtaa, niin vähän ikävämpi homma. Mutta jatketaanpa kohta. Juu, nyt pistää tultaisiin tähän laanille, niin voisi tehdä semmosen tempun, että nakko vaan nuo muutamat tukit jo tästä tähän tukkipinnoja. Ei tarvii sitten 2 kerran lempata näitä tästä. Jos laittais siihen ja tätä vähän kääntää kameraa alaspäin näyttää. Kaipa sitä selvää. Ja niillä paljon kuituja. Vielä sattu pankon kohtaan tuo. Nämä jätteet tänne ja tosissaan omaan pinnansa suoraan, niin ei tarvii. Se olisi kaiken helpoin, kun olisi sen verran väliä laani ja tuolta tieltä purku. Saisi 2 puolelle purkku, että toiselle puolelle laittaisi vain tukkipinoja ja toisella puolelle olisi kuijut, niin. Ei tarvitsisi lempata näitä 2 kertaa, vaan tässä tapauksessa nyt on naapurin puolella tämä laani. Yllättäen, niin ei ole luppoa ollut tähän laanilliseen. Ja hyvinpähän tässä oli vanha laani, niin vielä tippui tuo 1 kuitu tuonne alle. No, ajettaa ylistä. Jos oli vanhakin kuitu, niin otetaan se. Niin hyvä vanha laani tässä oli, että hyvin tämä nyt onnistui tämä homma tälleen. Ja kesällä jos olisi hakannut, niin olisi pitänyt pölliautoja ajaa sitä mukkua tuosta pienestä laanista, mihin me tämän puolelta nyt puran, niin poikkeu. Nyt tähän just jos olisi mahtunut kaikki, vai just se kävi just äsken kun mehteen lähdin, niin tuli puuauto hakemaan puita, niin se nyt 1 korman tuosta koivupinosta vähän mennessä. Siitäpä ne jouti. Ja tietysti mitä puhtaampana ne sais nuo kuormat tehty, niin. Vähempi lajia, niin sen helpompihan se on sitten purkko, mutta ei oo järkeä sitten lähteä ihan pieniä määriä niin erikseen tuolta keräilemään.
Kokkeillahan nyt ottaa näitä koivuja. Ykköskuusikujutut. Pitäisikö ajaa vähän eteenpäin, niin yrittää tonne kuusikutupinnon nakkoon nämä. Eihän sinne muutama koivuihin. Sieltäpä ne tulloo ja laittaa ne koivupinnoja. Sinne ja joutuu kaukana alemman pinosta, kun tuossa on älytön maakivi tossa, niin ei pääse sen yli ajamaan. Niin. Muutenhan se kannattaisi olla tuossa metrin päässä tuosta pinosta, niin olisi lyhyt matka noustella. Ja olisi nämäkin voinut tuolta tieltä purkkoa, mutta silloin kun rupesin ajamaan, niin oli vielä vähän semmonen röppökeli, niin ja tuntuu olevan vasta kunnostettu tuo tie, niin ei kehannä tuohon tielle ruveta sitä murroa tuolta metästä kantamaan. Aloitin sitten metästä nämä purkamaan. Eipähän tule sanomista ja turhaa murskekustannusta. Just sai tuo viimeisenkin, kunhan vaan tulisi koulu. No niin. Sopivasti kaikki koivut tuli. Pukittaa niitä hyvää. Normaalistihan se tulloo sermiin nämä rassailtuvan tollen no ykköspuut, niin pannaan kouralla huitomaan. Eikö sitä vähän nostuttu takas tuota puhelinta? Tässäkin tuli tehty niinku suoraan taas suurin piirtein arviolta sen kokoiset pinonpohjat, kun tullaan puita, niin sitten sopivan tasaisen korottua tätä pinnoa, ei tarvitse mihinkään pyramidiin näitä ruveta kyhäilemään. Ja sekin on semmonen yksi ajan opettava tyyli, että tekee vaan reilut pinonpohjat heti alkuun. Ja siellä tullut jo pari tukkiin, niin nakattaa ne tuonne toiselle puolelle. Ja sitten kun aloittaa tuon pinon pohjat suoraan, että tuohon kopin kohta, ainakin itsellä on kaiken helpon kun laittaa tuohon kopin kohtaan, niin kun koulussa opetti, niin ei tarvitse ihmetellä, että ruppeisi se pino kiertämään johonkin suuntaan. Pohjapuut laittaa eka kopin kohtaan ja ekat niput kopin kohtaan, niin se tulee ihan luonnostaan. Sitten luoti suoraan se pino. Tyyliä on teitä monia.
Ihan se tuo koulun tyyli on toiminut. Tuosta jos ottaa nyt eri kohdasta vähän noita kuituja, niin ne sai ne siitä eroteltua. Ja sitten ottaa tuosta vähän taaempaa tämän tukkikourallisen taas oottamaan tuonne maahan. Sittenpä otetaan taas kuituja välissä. Tässäkin pitää kohta vähän siirtyä, niin sitä kun ei yhdestä kohtaa tuota kuormaa pura, niin sopii tasaisemmin nostettua tuota pinnaa. Tähän nuo vielä tuonne maankamaralle. Pysyköhän nuo tuolla pankolla aikaa. Sopi ton keskimonton vielä tyhjäksi. Sitten mistä sopivat ton nuo tukit takas kyyttien lyö pinnan. Siinäpä se ois. Ja nyt jos kokeilis nuo sorvit vielä erotella. Sieltäpä ne erottuu itsestä aika lailla. Tukit laittoo sermiin kiinni ja sitten ne sorvit jos ottais tuohon pankolle nyt. Tossa on 2 vai 3 sorviko tossa vaan. Nämä on varmaan sorvia ja niihin ne olikin. Sinisellä tuli merkattua nuo sorvit. Tai tullaan muutenkin, että punaisella on nuo sahatukit kuusassa ja sinisellä on sitten nuo sorvitukit. Mikähän se tämä muuten oli? Se muuten mahtaa olla vielä kuitu, kun ei tossa oo punaista väriä. Ei tuommoista sorvin mittaa olemassa. Oli liian pitkä lyhyeksi sorviksi. Laittaa sen kuittu. Ja niin nämä oli tukkia julmaa. Sitten lähtee nämä vielä pinnalle laittamaan. Mukavaa vaihtelua kyllä tämä ajo aina välissä, että näkee vähän, että mistä se tämä ajokone menee.
Tähän niin saisi telat kiristä, kun tahtonut renkaat pyörit tuolla telan sisällä joutaa voi vähän enempi vähempi koko ajan. Varsinkin kun mäen näkö, niin tuntuu, että ei mene mihinkään. Kaipa se on tämä varmaan jossain vaiheessa telojen vaihtoon menossa hallille, talvimallin telat sitten ehkä. Ja kyllä tullut keinen on kantavat tulet talvella varmaan olemaan. Ja nyt se vielä tuo yksi sorvitsus kummittelee. Mä alkaa olla aika pyramidimallilla tämä pino. Semmoinen sinne. Siitä viimeiset tuohon väliin. Juu, mutta eipähän siinä semmoista hommaa tällä kertaa. Katsellaanhan taas lisää, kunhan keksii jotta aihetta. Sopi kommentteihin laittaa, jos on jotain aiheita mielenpäällä, mitä sitä kuvailisi. Mutta kiitoksia kun kahtelit videoa ja palataan seuraavalla kerralla. Morjesta!